Ja nythän me lähdetään yöllä. Orbitti lähtee matkaan kanssa tosta noin ja lähdetään kohti Kotkaa. Meillä on tänään ihan tupaa täys. Ihan täys. Portaillekin on jo varattu paikkoja niin kuin ne. Tämmöstä. Seuraava esitys sitten Kotkassa. Siellä on Sandra. Sandra lähtee Berliiniin huomenna takaisin. Aikaikkuna tolle menolle, sen takia me lähdetään ensi yönä 02.00 ajamaan. Show on ohi. Siinä on hyvä keli luvattu kohti nousevaa aurinkoa. Tällä meillä on tässä tämmönen projekti. Katsotaan nouseeko toi venettä tällä vinssillä ylös. Olisi tämmönen paatti. Aina jää joku pikku nurkka, mihin ei vaan taivu. Aika lähellä. Merihevonen on vailla satulaa. Ja arvatkaas mikä tuolla kelluu. Se on se yläosa tosta veneestä. No, Toni tulee tuolta paatilla ja kiskataan se pois tuolta, kun se lähti vähän, karkas vähän. Tämähän on siis tehty niin kuin viemäri- tai rumpuputkesta. Onko sillä vieläkin joku rekisteritunnus tuolla? Oh, ei sitä tarvii enää olos. Tää tuli meille ja tässä oli sellainen ohjauspömpeli, että heitettiin mäkeen tosta ja käyttää testilenkki tällä. Siis todellakin tehty niinku, tähän siis kaadu millään. Tää on aika veikeä. Täällä on pieni boksi täällä keulassa. Sammutin ja puutteja siellä ja nää on tehty muovista kaikki. Tää on muovista juottamalla tai tavallaan hitsaamalla tehty tää homma. Tässä köyvät irti eikä lähettää pieni rundi tällä. Toi motti tosiaan oli tossa tori.fiissä 210 eke hinta ja tuo kilpi tosta nyt pois kun ei. Nyt ollaan, tässä oli ennen kato joku 25 kone tai jotain, niin tässä piti olla. Pitää tehdä nyt penkit. Noniin, siinä on toi meidän paatti nyt hienosti. Aika mukavasti kävi tuo. Sitä ei saa uppoamaan sitten mitenkään päin eikä kaatumaan etes. Aika veikeä. Kai se jotenkin ylösalaisin voi hetken aikaa kellua, mutta huonosti sitäkään. Noniin, nyt alkaista sitä yötörni kahvin keitolla. Kohta lähdetään menee. Jussi tulee miehistöltä mukaan ja tästähän nämä valmistelut alkaa. Mennään turskauttaa koneet tulille. Meillähän on nyt komeasti maalattukin tää konehuone täältä. Kuulukaas kun on valoisaita. Hyvän näköistä. Kelpaa kuule esitellä Kotkan meripäivillä. Täällä on maalattu lattiat ja sillä lailla. Polttoainehan on auki ensiksi. Tähän on jo voideltu tää koneen valmistus. Öljyssä. Se Orbitessa pikku murhe äsken. Se oli toi potkuriakselin vedenkiertoventtiilistä katkesi kahva. Mutta eipä sillä nyt tähän, vaikka se vettä se on se akseli täynnä, sillä ei sillä tarvii virtausta. Niin me niin kovaa tässä ajella kuitenkaan, että minä rupeais kuumeneen vehkä. Noin, sit paaksataan. Avataan puolipuhistimet tosta. Tää on puhallussamalla homma. Mutta nyt kyllä kiva kun on siistiä.
kiinni tuosta. Noin. Voisi laittaa tuo vielä tuo. Noin. Se on ok. Puolipuolista kiinni. Vaihen kapaava. Paljonko tää paavia täällä? Katsotaan jaksaako se pyörähtää. Käväs kattoo miten täällä käy, näillä jo koneet täällä. Täällä käy apukone selkeästi. Täyttöventtiili. Kompressori. Ja se meinaa, sieltähän tulee lieketkin parhaimmillaan, saa tulee ihan jos se pyttyy tulille niin. Kelataan sähkökaapelit vekeen ja lankonkit sisään. Ja Helsinki VTS Suukko 2. Suukko 2 Helsinki VTS. Hyvää huomenta Kipparlahdesta eli Herttoniemestä lähdetään Kotkan suuntaan eli itään. Joo, hyvää huomenta. Herttoniemestä lähdettiin itään. Selvä, minkä kokoinen alus? 28 metriä, ei sen isompi. Okei, selvä juttu. Kiitos tiedosta ja ei ole muuta ilmoitettua liikennettä. Kiitoksia. Orbiitti huutelee kanssa. Orbit, Helsinki VTS. Lähetään tästä Kipparlahdesta Suukon perässä ja sama määränpää ja Mustaamiekan kautta ulos.
lähde T-Suukko 2 perässä ja kustaa Miekan kautta itäänpäin. Selvä. Joo, kiitos tiedosta. Se on niinku hieno ajatus, pannaan valo tuohon väylälle, mutta se on aika, siis toi on ihan toisaalta perästä, kun se loistaa lärviin tuolta. Nyt tossa kyllä 2 väylämerkkiä tossa ja niiden välistä pitäisi mennä, mutta sit niinku toi häikäisee niinku pitkät päällä vastaan toi tuolta noin, niin ei oo ihan viimeisen päälle fiksu toi idea. Joo. Täällä kuulukaas mennään komiasti aamuaurinkoa kohti. Orbiitti tulee tuolla perässä. Noin. Ja niin mehän mennään tästä nyt sitten tänne päin. Tuolta nousee aurinko kohta. Ja pitäisikö lämmittää sauna tässä, auringon nousu sauna, voisi olla aika makea. Nyt mennään 7 solmua suunnilleen kivasti ja tuolla on toi biohajoava autopilotti on tuolla. Jussi tuli kato jousille tosta hyppäs ja tämmöstä. Näin. Keli on mitä parhain. Vanha maininki. Pikkus on tommoista aaltoa tuossa vanhaa maininkia. Se on pinnassa, mutta se tulee just kivasti takapäin tossa, niin ei oo minkäänlaista keikutusta. Vähän keinuu nätisti. Täällä mennään, kuulukaas, laivat Itämerellä, vanhat laivat Itämerellä. Tästä pitäisi tehdä semmonen traditio tästä hommasta, että kokoonnuttais Kotkaa aina esimerkiksi. Ja tämmönen juttu. Näin. Mä käyn konehuoneessa pyörähtää tossa. Kaunissaaren kohdalla itäänpäin menossa. Ja jatketaan itään. Ja sama tyyppi tässä. Helsinki VTS, Suukko 2. Suukko 2, Helsinki VTS. Kaunissaaren kohdalla itäänpäin menossa. Siis tälle sektorille 2 tässä. Joo, Suukko 2, Helsinki VTS. Tuutte Siposen alueelle matkalla itäänpäin. Mentikö siitä Unaksen kautta? Mennäänkö Unaksen kautta? Joo. Joo, kyllä. Siitäpä Unaksen kautta. Joo, selvä juttu ja ei oo muuta liikennettä tiedossa. Kiitos. Näin tässä matkataan Orbiitin kanssa yhdessä. Siinä tuli semmonen pulkkipönttöhän tuo taitaa olla. Houkkansin hinajat pyöri sinne Jeesassa ulos tuolta satamasta. Nyt se sitten menee vissiin omilla koneilla. Se on mäkistartti. On myös satama.
jarruu, hiukan jarruu, peruuta, vakita peruuta. Löysää pois jarru, anna lipuu. Tuossa on just nollainen pätkä, saa näetkö sä tuolla? Vähäksi. Hyvin menee. Heti vaan. Luvan. Se, hyvä on. Kotkassa ollaan. Orbitti tuli siihen ja me ollaan tossa. Ja kuten viimekin videossa, joskus vuosi sitten tuolla on Kairo. Joo, mene vaan sinne. Ei tarvi meille itse. Pitää kysyä ensin lupaa, no kun se nyt on vähän tämmönen erilainen tuo homma. Miten? Siitä voi mennä ihan hyvin. Siitä vaan. Joo, hyvä. Hienosti. Niin, on vähän jännä. Meillä kone jäähtyy täällä. Pitkä reissu, monta tuntia? 10, 11? 11. 11. Oliko se 11 tuntia? Joo. Joo. 13.20. Joo. Joo. Nyt meni 20 minuuttia. Joo. Ja 02, Aika piukalla noin. 02 15 lähettiin. Niin jo. Se on 10 tuntia, ei. Aika tasaisesti. Onko nämä mukaan piukalla nämä köyvet tässä? En mä tiedä, minun mielestä se on aika hyvä. Vaan himoittaa se olut edelleenkin. Niin ja kai.